Moikka! Tänään tehdään manna pannaria. Aika usein puhutaan Ahvenanmaan pannukakun nimellä, mutta hyvällä ruoalla voi olla monta nimeä. Täällä mulla on maito kiehumassa ja mä lisäsin mannan suurimmat joukkoon. Eli noin 8 minuuttia mä nyt haudutellut. Ja sitten lisätään kauraleseet. Ihan tälle ripotelle vaan tänne joukkoon, sekoitetaan koko ajan. Parin minuutin haudutus vielä, jonka jälkeen sitten voidaan jättää tää pannaripohja jäähtymään. Sillä aikaa, kun meidän pannaripohja jäähtyy, käsitellään tämä vuoka. Eli mä oon valmiiksi laittanut leivinpaperin kaistaleen tähän vuoan pohjalle. Ensin kannattaa ihan vähän laittaa tällaista juoksevaa margariinia, se pysyy paremmin paperin paikoillaan. Ja sitten tuohon pinnalle vielä tuommoiset pienet margariiniraidat ja sitten siivellään täällä pullalastalla ihan vaan täältä tai pullasudilla niin tää vuoka. No niin, pannaripohja on jäähtynyt ja semmonen reilu käden lämpö riittää, että kananmunat ei kypsy liikaa. Pistetään sinne ensimmäisenä sokeri tai vaniliinisokeria. Tai aina pieni määrä suolaa, on se puuro tai mikä tahansa, missä on maito pohjaa, niin se tekee hyvää lisää. Sitten kananmunat. Rikotaan vähän tää rakenne rikki. Lisätään kananmunat sinne. Sitten vehnäjauhot. Ihan lopussa vaan tänne. Ja sille ei kannata ihan kerrallaan kaikkea lisätä, ettei jää paakkuja. Laitetaan tommonen tasainen hyvä kerros. Noin. Ja tämän jälkeen koko pannarikomeus viedään sitten uuniin. 200 astetta ja 1,5 tuntia. Pannari on otettu uunista, annetaan vähän jäähtyä, se on niin helpompi leikata. Ja nyt kun täällä otetaan paperi pohjalla, niin on tosi kätevä irrottaa se tuosta vuosta. Leikataan siitä pari nättiä palaa. Kermavaahto, mikä on maustettu vaniljasokerilla. Hilloa, hyvää hilloa tuosta kyytipojaksi. Manna pannari, loistava ruoka. Huomenna jälleen uudet reseptit. Tervetuloa mukaan. Moikka! To be continued.